200 metriä on jo myöhässä normaalista alkamisajastaan. Kelin paranemista on ehkä vähän odoteltu. Ja Usain Bolt radalla 5 saa vastaansa Lojen Meritin, John Crawfordin. Champ Jani is back. Thanks for supporting me all over the years. Love you guys. No, kyllä. Totut elkeet ja Usain Bolt siinä näytti. Viime vuonna hän vetäisi täällä 19.63, eli sivusi Xavier Carterin X-miehen vuonna 2006 juoksemaa kisaennätystä, siis 19.63. Saa nähdä, mihin tässä kelissä päästään. Todella vaikeat olosuhteet, ja Usain Bolt sanoi haastattelussa eilen lehdistötilaisuudessa, että hän ei ole ihan samassa temmissä ja kunnossa kuin oli täällä viime vuonna. Mutta saa nähdä, mene ja tiedä. Kyllähän varmaan, jos tosissaan ottaa tämän homman, niin 20 sekuntia pystyy tälläkin kelillä alittamaan. Mutta kovia miehiä on siinä vierellä, myöskin Lojen Merit yllättäen. 400 metrin olympiavoittaja juoksee tänään 200 metriä, ja Yhdysvaltain mestari ja Atena olympiaksen voittaja kuudella radalla John Crawford. Ulkoradalla Christophe Lemaitre, hän on poikien MM-kisojen nelonen, 19-vuotias koko porukan nuori juoksija, lähtee ulkoradalta 20.68 ennätys tässä näin. Tässä on sitten jo Marvin Anderson, hän on Osakan MM-kuutonen ja mestaruuskilpailu, Yhdysvaltain mestaruuskilpailun kolmonen. John Crawford on Atenan olympiavoittaja ja katsokaa ennätystä 19.79, tosi 5 vuoden takaa. Hän on Yhdysvaltain tämän vuoden mestari, 19.73 kovassa myötätuulessa. Sitten kaksinkertainen, tai oikeastaan kolminkertainen maailmanennätysmies, kolminkertainen olympiavoittaja. Katsokaa nämä tutut jousi liikkeet, Usain Bolt. Hän omistaa sekä 17-vuotiaiden että 19-vuotiaiden tämän matkan maailmanennätykset. Lojen Merit on olympiavoittaja hänkin, mutta puolta pidemmältä matkalta, kaksi kertaa pidemmältä matkalta. Giurani Martina, tässä esitellään, että ulkoradalta lähdetään. Mennään kolmosradalle, Giurani Martina, olympiakisojen nelonen satasella, Hollannin Antillien juoksija. Toisella radalla Brendan Christian putosi välierissä olympiakisoissa, mutta omistaa maansa, eli Antillien tämän matkan ennätyksen, se on 20.12. Sisäradalla on Stefan Backlund, Mauritiuksen juoksija, olympiakisojen kuutonen Ateenasta 2004. Hänelläkin kova ennätys 20.06. Mutta huomio tietysti kiinnittyy nyt ennen kaikkea Usain Bolttiin, miten tämä hirmuinen menijä menee tämän matkan tässä kelissä. Hänen maailmanennätyksensä ovat 100 metriä 9.69. Ilmiömäinen 219.30, pikaviesti 37.10 yhtenä siinä joukkuessa mukaan. Backlund, Christian, Martina, Merit, Bolt, Crawford, Anderson, Lemaitre. Ja tästä lähdetään ja katsotaan nyt sitten mihin menee heti. Hän paukauttaa siinä John Crawfordin kiinni ja tulee kaarteista hurjasti ulos. Hän kehui eilen näitä kaarteita. Hän sanoi, että täällä on maailman parhaat kaarteet, kun se on loiva kaarte. Usain Bolt tulee hirveätä vauhtia. Hän on täysin ylivoimainen, niin kuin maamiehensä oli tuossa satasella. Ja katsotaan kelloa, mihinkä aikaa pysähtyy. Se pysähtyy hirmuiseen aikaan. 19.59. Aivan mieletön tulos. Tässä kelissä uskomaton suoritus. Hän tekee kisaennätyksen. 19.59. 0,9 metriä sekunnissa vastatuulta. Aivan uskomaton homma. Voi sanoa, että jos tässä olisi täydelliset olosuhteet, täällä olisi 19.30 maailman ennätys ollut todella lähellä. Aivan uskomaton tulos, 19.59. Nyt täytyy katsoa kaikkien aikojen maailman tilastoa. Tällä mennään. Tämä on niin kova aika, että vain hän itse, Michael Johnson ja Tyson Gay ovat juosseet tätä nopeammin. Maailman neljänneksi paras aikaa kautta aikojen, neljänneksi nopein. 200 metriä sentä, hyvät katselijat, näitte Losannen illassa, Atletissima illassa, näissä kurjissa olosuhteissa. Kyllä tämä sellainen supermies on, että ei paremmasta väliä ja siellä likat pussailevat. On hirmuuta touhua. Aivan mahtavaa touhua. Siellä ventovieraat, tutut ja tuntemattomat, antavat oikein kunnon märkä pusuja tässä kelissä. Ja kyllä kannattaa antaa omaa tajuuksia. Siinä ja Yhdysvaltain mestari jää, oranssipaita jää, John Crawford jää kuin seisomaan. Hirveätä tuloa tältä Usain Boltilta. Hän on 1,96 m, 75-kiloinen voimapesä. Ja katsokaa tuota, mitä löysää pikkaisen. Ja katselee tulostaululle hirmusta revitystä. Crawford katsoo siellä, että onpas pirumosta menoa, kun vesi lentää. No ihan vilkaisee, vielä tulee tyylikkäästi. Katsokaa tuota käsien käyttöäkin, se on mahtavaa.
Olisipa olosuhteet olleet kohdallaan, niin mitä täällä olisi nähty? Sanoppa Mauri muuta. Se on muuten kisaennätys ja aiemmin Xavier Carterin kanssa jaettu kisaennätys. Kyllä. On nyt sitten yksin tämän miehen nimissä. Se on yksin hänen hallussaan. Usain Bolt, amerikan kielellä Usain Bolt. Hän oli ykkönen tässä juoksussa kerta kaikkiaan. Mieletön suoritus. Se oli tämän illan ehdotonta mannaa ja kohokohta. Näin. En olisi uskonut tässä kelissä, niin ole hyvä. Usain myöskin kertoi tuossa eilen meille Aurinkassa, että hän on harjoitellut vähän näitä uusia tuuletusmuoveja, mutta paljastaa ne vasta todennäköisesti Berliinin maailmanmestaruuskilpailuissa. Ja tänä iltana vähän säästeltiin, niin kuin huomasitte, että säästettiin vähän juoksussakin. Kyllä. Mutta Tyson Gay on se arvoitus. Hänestä kyllä kenties saa kovimman vastuksen Berliinissä. Tyson Gay on vähän sellaisia juoksuja esittänyt, että saattaa olla, että pystyy pistämään jonkun verran hanttiin. Onkohan tälle miehelle vastusta? Niin toisaalta. En tiedä. Tyson Gay juoksi kuitenkin 30. päivää toukokuuta hyväksytyssä olotessa New Yorkissa 19.58. Kyllä. Mutta nämä olosuhteet. Niin, nimenomaan. Vastatuuli ja, niin. ja juosta tuollaisessa vesihaudassa, niin on se uskomaton suoritus. En tiedä paljonko tämä keli hidastaa ja paljonko tuo vastatuuli niin hidastaa, mutta niin kuin Mauri sanoi, niin jos tässä olisi menty nollakeli ja eilisessä illassa, jos oltaisiin urheiltu sellaisessa olosuhteessa kuin eilen oli, 25 astetta lämmintä, lähestulkoon on tyyni keli, niin tässä oltaisiin huudatettaisiin nyt uutta maailman ennätystä. Todennäköisesti. Jossittelu on tietysti. Jossittelu on jossittelu, mutta on siinä ylösotaivaan suuri tähti ja niin IAAF palkitsikin hänet viime vuonna ilman muuta maailman parhaana yleisurheilijana, eihän sitä ole epäilystäkään. Promoottori onnittelee. Mennään tässä vaiheessa sitten mainoksille, kun Jusain siellä juhlii ja kunniakierrosta. Siellä on näköjään ystäviä kylämiehen Jamaikan lippuja roikutetaan siellä katsomassa. Mainoksille.